Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä aion näyttää teille, että miten se TikTok-video tehdään, missä pitää tehdä ihan sikana näitä ja niitä juttuja. Jos te tiedätte, niin kuitenkin kattokaa tää video loppuun, niin laittakaa peukut pystyyn ja pelatkaa kanavaa jo tässä vaiheessa. Ja kommentoikaa, että mitä mun pitäisi tehdä seuraavassa videossa. Mutta aloitetaan. Eli siis tää eka vaihe on silleen, että sun pitää tehdä yhden kerran näin, sitten näin, sitten näin, näin, sitten napsautat. Tuossa mä näytin sen hidastettuna, eli se olisi jotenkin näin. Tai en mä ihan muista sitä rytmiä, mutta mä vielä mietin sitä vähän. Okei, nyt mä taisin muistaa sen, että oliko se niinku... Eli tälleen se menee, että... Tuossa oli vasta eka vaihe ja seuraava vaihe on tällainen. Se on niinku samanlainen, mutta vaan 2 kertaa pitää tehdä tälleen niinku... Tälleen 2 kertaa silleen. Alusta asti se olisi niinku joku tämmönen. Tällainen se olisi. Ja sitten kolmannen olisi tämmönen. Se taisi olla joku tämmönen, että laitat alas. Tälleen. Tälleen. Sit nostat. Ja et napsuta. Tolleen. Tämmönen se oli. Ja sitten on vielä 4. 4 on sitten samanlainen kuin se 2. Eli siis... Joo. Ja tälleen se olisi, jos se tekee kokonaan. Joo. Eli silleen. Jos ette saanut selvää, niin voin tehdä sen uudestaan, eli tälleen. Hupsista keikkaa. Mä teen sen uudestaan. 3. yritys. Okei. Yes, eli tolleen se meni ja niin, tälleen se tehdään, eli aika helppo jollekin. Ja jos et vielä oppinut, niin voit katsoa tämän videon uudestaan ja niin. Muista laittaa tykkäys, tilata kanavaa ja pistää kommentti. Ja niin, ja me nähdään seuraavassa videossa. Se ois moro.